Arvoisa kansanedustaja Timo Soini, rakkaat ystävät, seurakuntalaiset, tervetuloa tähän iltaan, jonka teemana on kuuliaisuus. Minä olen Jouni Turtiainen, espoolainen seurakunnan kirkkoherra, ja tässä illassa on myös opetusneuvos Kalevi Virtanen, joka johdattelee meidät tämän illan vieraan kanssa teeman äärelle. Kajauskvartetti asteli juuri tuonne kuorokorokkeelle ja he esittävät meille tänään sitten musiikkia. Mutta mekin saamme oman osamme musiikista, kun pääsemme laulamaan tätä Paastonajan virttä 54. Ja siihen emme tarvitse välttämättä sanoja, koska sanat löytyvät tuolta Valkokankaalta. Mutta jos teillä on virsikirjat, niin siitä vaan. Ja Kajauskvartetti johtaa meidät sitten veisuuseen. Sieltä purut auki ja lähdetään. Galileaan, neitsyen luo, jonka nimi oli Maria.
Maria oli kihlattu Daavidin sukuun kuuluvalle Joosefille. Enkeli tuli sisään hänen luokseen ja sanoi, ole tervehditty Maria, sinä armon saanut, Herra kanssasi. Nämä sanat saivat Marian hämmennyksiin ja hän ihmetteli, mitä sellainen tervehdys mahtoi merkitä. Mutta enkeli sanoi, jatkoi, älä pelkää Maria, Jumala on suonut sinulle armonsa. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja sinä annat hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri, häntä kutsutaan korkeimman pojaksi ja Herra Jumala antaa hänelle hänen isänsä Daavidin valtaistuimen. Hän hallitsee Jaakobin sukua ikuisesti, hänen kuninkuudellaan ei ole loppua. Maria kysyi enkeliltä, miten se on mahdollista, minähän olen koskematon. Enkeli vastasi, pyhä henki tulee sinun yllesi, korkeimman voima peittää sinut varjollaan. Siksi myös lapsi, joka syntyy, on pyhä, ja häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Ja tiedä tämä, myös sukulaisesi Elisabet kantaa poikalasta, vaikka on jo vanha. Hän on jo 6. kuukaudella, hän jota pidettiin hedelmättömänä. Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Silloin Maria sanoi, minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle niin kuin sanoin. Niin enkeli lähti hänen luotaan. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Mutta silloin kun kysymys on sellaisista asioista, jotka pitäisi tapahtua meidän elämässämme, jotka omasta mielestämme tuntuvat aivan mahdottomilta, niin kyllä me ainakin pikkusen epäilemme, että mahtaako se Jumalakaan pystyä näitä minun asioitani järjestämään. Sitten on se tärkeä kysymys, ainakin minulle luterilaisena, että saako tuosta neitsyt Mariasta innostua? Ainakin tuntuu siltä, että tämä luterilainen perinne ja varsinkin sen pietistinen muoto panee pikkusen niin kuin stoppia ja pysäkkeitä ja pidäkkeitä, että älkääs nyt ihan hirveästi siitä Mariasta innostuko. Mutta en tiedä, tapahtuiko sinulle samalla tavalla kuin minulle, kun tuon tekstin luin ja nyt kuulit. Minä ainakin innostuin. Oli muuten innostava teksti. Ja Luukas on minun kanssa samaa mieltä, että kyllä siitä Mariasta saa innostua. Hän nimittäin oli todella innostunut. Ja tuo tervehdys, jonka Maria kuuli enkeliltä, on siis tuo tuttu latinankielinen rukous, rukouksenkin muotoon puettu Ave Maria. Gratia plena dominus tecum. Tai niin kuin kreikan kielellä se on kaire, ke kairis tomene, ho kyrios metas. Siis siinä sanotaan jotain sellaista, joka meille on käännetty hieman eri tavalla, tai ei kaikki välttämättä avaudu. Olet tervehditty, Maria, sinä armon saanut Herra kanssasi. Tuo kekharitomene tarkoittaa oikeastaan sinä armoitettu. Eli se taisi muuten edellisessä raamatun käännöksessä ollakin. Armon saanut, armoitettu. Tuotaan armo on kääritty. Niin kuin vaippaan sisälle, peiton sisälle, armon peittoon. Sinä olet Maria täällä armon peitossa, sanoi enkeli. Ja nämä sanat, jos mitkä tulivat sitä jännitystä ja innostusta, joka toivottavasti meillekin välittyy. Ja Luukas on siitä ihmeellinen evankelista, että hän mainitsee neitsyt Marian evankeliumissa ainakin 16 kertaa nimeltä. Ja sitten vielä kerran siellä apostolien tekojen alussa. Ja tämä on kuulkaas yli kaksi kertaa enemmän kuin kaikki muut evankelistat yhteensä. Siis jotka mainitsevat neitsyt Marian nimeltä. Johannes ei mainitse Mariaa kertaakaan nimeltä, puhuu kyllä Jeesuksen äidistä. Mutta ei mainitse hänen nimeään. Markus mainitsee Marian vain kerran,
ja Matteus 7 kertaa. Luukas, jos joku oli innostunut Mariasta. Ja me luterilaisina sanomme, että me olemme sanan kirkko, niin kyllä meidän pitäisi tuota sanaa uskoa ja kunnioittaa sitä, mitä Luukas on sanonut, ja innostua siitä Mariasta. Se on ihan mahdollista ja se on ihan luvallista. Mutta kyllähän on ihmeellinen tuo Maria. Hän oli ainakin kahdesta syystä nimenomaan evankelista Luukkaalle tärkeä. Ensinnäkin hänet valittiin, niin kuin kuulimme, Jumalan pojan äidiksi. Vanhassa kirkossa hänestä käytetään tällaista nimeä kuin Theotokos, Jumalan synnyttäjä. Se on huikea arvonimi. Ja jos meillä on oikeasti Jumalan valitsema, armoon kääritty Jumalan synnyttäjä, niin kyllä hänen edessään, kuulkaa, jos ainakin minun polvet rupeavat notkumaan. Toiseksi, tai itse asiassa tämä liittyy tähän Marian samaan kutsuun, hänen valintaansa. Hänellä oli vastuu Jeesuksen hengellisestä kasvatuksesta, aina kun siihen asti, kun Jeesus oli 12-vuotias. Me muistamme Luukkaan evankeliumin kertomuksen, Luukkaan evankeliumin toisesta luvusta, jossa Jeesus on temppelijuhlilla, livahtaa siellä kansan paljoudessa temppelialueelle ja käy keskustelemaan rabbien kanssa, lainoppineiden kanssa. Ja hän esittää heille teräviä kysymyksiä ja nämä ihmettelevät, mistä tämä poika on tuon viisauden saanut. No sieltä samasta lähteestä, mistä sinä ja minäkin olemme sen hengellisen kasvatuksemme useimmiten saaneet. Äidiltä. Niin sai Jeesuskin. Se oli Jeesuksen raamattukoulu, kun Maria avasi hänelle Jumalan sanaa. Ja se näkyy muun muassa siinä jouluevankeliumin kohdassa, joka näkyy myös sitten tässä temppelikertomuksessa, että Maria kätki sydämensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkisteli sitä, tätä enkelin ilmoitusta, tätä ihmeellistä sanomaa. Hän tutkisteli. Otti siis vastaan halulla Jumalan ilmoituksen ja jakoi sen pojalle. Tämän johtopäätöksen ainakin minä joudun tekemään tämän raamatun tekstin äärellä. Ja hän, jos joku, oli vahva lenkki alkukirkossa. Nimittäin toinen asia, joka nousee vahvasti esille neitsyt Mariasta, on se, että Luukas ei todellakaan mitenkään peittele eikä kaihda sanoa sitä, että Maria oli tuolla alkukirkon johtohenkilöiden apostolien keskuudessa. Se mainitaan siellä nimeltä ihan oikeasti. Että näiden apostolien joukossa, niiden joukossa, jotka johtivat alkukirkkoa sen myrskyisen alun jälkeen, Jeesuksen ylösnousemuksen ja taivaaseen astumisen jälkeen, heidän joukossaan oli Jeesuksen äiti, Maria. Ja jos nyt illan vierasta voisi vähän siteerata, niin sanoisin, että Maria oli alkukirkossa semmoinen peruspomo. Oikeasti. Aika lailla johtotehtävissä. Ja ihmiskunnan ja meidän pelastuksemme kannalta tärkein inhimillinen lenkki. Tärkein inhimillinen lenkki. Jumalan synnyttäjä. Ja kuinka tällainen lenkki voisikaan puuttua alkukirkon johdosta? Jumalan ihmeellistä viisautta. Jos me katsomme Marian suhtautumista tuohon enkelin ilmoitukseen, niin se on aika hätkähdyttävää. Mietitään, miten vanhan testamentin profeetat ottivat vastaan Jumalan esittämän kutsun. Katsotaan muutama esimerkki. Kun Mooses on palavan pensaan juurella ja saa Jumalalta käskyn ja kutsun lähteä vapauttajaksi, Israelin kansan vapauttajaksi, niin mitä hän sanoo? Hän sanoo, että minulla on hidas puhe ja kankea kieli. Minä pyydän Herra, lähetä joku muu.
Kun profeetta Elia saa kutsun lähteä kuningas Ahabin aikana julistamaan Jumalan sanaa Israelin kansalle, niin hän vetäytyy autiomaahan, piileskelee siellä Jumalaa ja sanoo, jo riittää Herra, ota minun henkeni, en minä ole esi-isiäni parempi. Hän toivoo itselleen kuolemaa. Jesaja, kun Jumala kutsuu hänet näyssä, ilmestyksessä, hän huutaa, voi minua, minä hukun, minulla on saastaiset huulet. En minä voi puhua tälle kansalle, silläkin on saastaiset huulet. Ja Jeremia, kun hän saa kutsun, voi Herra Jumalani, en minä osaa puhua, minä olen nuori. Ja Joona, profeetta, joka pakenee Jumalan kutsua laivaan, ja sitten hänet heitetään sinne meren aaltoihin, jossa suuri kala hänet nielaisee ja oksentaa sitten päälle päätteeksi kuivalle. Pakenee Jumalaa. Mutta mitä tekee tämä nainen Maria? Hän sanoo, minä olen Herran palvelijatar. Tapahtukoon minulle niin kuin sanot. Ei yhtään tekosyitä, minä olen nuori, minä en ymmärrä asioista mitään, minulla on kankea kieli, lopeta tähän, minulle riittää. Minä olen Herran palvelijatar. Tapahtukoon minulle niin kuin sanot. Vau. Wow. Hämmästyttävä nainen. Ihan käsittämättä. Pesee nuo profeetat mennen tulleen. Marian poika Jeesus tekee ensimmäisen ihmettekonsa Galilean Kaanassa. Kun hän muuttaa, no meikäläisittäin laskettuna 600 litraa vettä viiniksi. Tänä päivänä moni olisi valmis muuttamaan saman määrän viiniä vedeksi. Se voisi kyllä olla ihan hyvä jossakin tapauksessa, mutta tässä tapauksessa se piti tapahtua näin. Miksi hän toimi näin? Kenen pyynnöstä? Koska äiti sanoi. Hän ei tyydy Jeesuksen välttelemään vastaukseen, vaan sanoo näille palvelijoille, mitä hän sanoo, poika sanoo teille, se tehkää. Maria oli varma, että Jeesus hoitaa homman. Tämä juhla ei pääty katastrofiin, niin kuin ei pääty tämänkään juhla. Eikö tässä, ystävät, pitäisi olla myös tämän ajan kirkon viesti? Viitaten Jeesukseen. Mitä hän sanoo teille? Tehkää se. Tämän jälkeen ei ole ihme, että Marian sydän laulaa. Kajauskvartetti. Thank you.
Kärsimys oli ensimmäisen illan teema, sitten kiusaus, usko ja epäusko, pahan valta, nälkä ja nyt kuuliaisuus. Tervetuloa kansanedustaja puheenjohtaja Timo Soini. Kiitos. Iivisniemessä on jotain kummallista, jos sinä ja perheesi olette asunut siellä jo vuosikymmeniä. Mikä sen salaisuus on? No, se on luonto ja ihmiset. Ja sitten, että se on koti. Tulin sinne vuonna 1968. Vanhemmat sai aravalaina ja mentiin tie 2D100. Ja olen viihtynyt tontilla, koska se on hyvä paikka. Ja teidän lapset on käynyt myöskin. Sä oot itse käynyt koulua täällä Espoonlahdessa ja lapset käy edelleen. No kyllä, että ensin Iivisniemen parakkikoulussa, joka on nyt siinä päiväkodin kohdalla. Ja sitten kun ei kolmosta ja nelosta vielä ollut, kun ei ollut rakennettu Iivisniemen kansakoulu, niin kävin Vapaaniemessä ja sitten rakennettiin se Vapaaniemen yhteiskoulu. Sinne menin sitten keskikouluun ja siinä vaiheessa peruskoulu tuli Suomeen, että vielä olin 4A:lla, mutta sitten viimeinen luokka olin 9D:llä. Eli siinä se tuli ja sieltä ylioppilaaksi ja lapset on käynyt samat koulut. Poika on nyt siinä lukiossa ja tytär on siinä peruskoulussa. Tän illan aihe on tosiaan kuuliaisuus ja siinä niin kuin tämä Neitsyt Marjasta kertovat tekstit tulevat vastaan. Jos me pelkistetään, niin luterilaisella puolella Neitsyt Maria on varsin pitkälti kuuliaisuuden esikuva, mutta sinä olet katolinen, niin Neitsyt Maria on varmaan paljon muutakin. No, tietysti Neitsyt Maria on Jumalan äiti, Jumalan synnyttäjä ja esikuva ja esirukoilija, mutta ei Jumala. Ja tämä on tärkeä tietää ja tiedostaa. Ja häntä arvostetaan ja pyydetään esirukouksia. Mun mielestä se on aika kaunis ajatus, joku toinen ihminen rukoilee sinun puolestasi. Tai että sinä rukoilet jonkun toisen ihmisen puolesta. Ja sen takia Marian rukous menee niin, että terve Maria, armoitettu Herra sinun kanssasi, siunattu sinä naisten joukossa ja siunattu kohtusi hedelmä Jeesus. Pyhä Maria, Jumalan äiti, rukoile meidän syntisten puolesta nyt ja kuolemamme hetkellä, aamen. Ja tämä niin kuin tarkoittaa sitä kokonaisvaltaisesti. Sehän toistui tuossa, mitä kvartetti laulo, niin siinä ensimmäisessä laulussa toistuivat juuri nämä sanat ora pro nobis. Se tarkoittaa sitä, että kun Timo Soini ajattelee kuolemaansa, niin hän myöskin että katsoo Jumalan äitin, Jumalan synnyttämän, rukoile Timo Soinin puolesta. Joo, se on oikein hyvä ajatus varmaan meille kaikille, että joku rukoilisi meidän puolesta. Ja se on luvallista ja oikeastaan itse asiassa Kristus kehottaa siihen, kantakaa toistenne kuormia, rukoilkaa toistenne puolesta. Ja minun mielestä se on hyvä matka eväs. Aikanaan kävit rippikoulun tässä Espoonlahden seurakunnassa. Sinut konfirmoitiin täällä ja sitten yhtenä päivänä erosit Espoonlahden seurakunnasta. Mille silloin olit kuuliainen, kun jätit tämän luterilaisen kirkon? Se onkin hyvä kysymys. Varmaan osin omalle kiukulle ja pettymykselle ja kyllä mä niin kuin ajattelin, että mä oon myös evankeliumille kuulijainen ja sille kirkon opetukselle, jota minun mielestäni silloin kirkko hylkäsi tämän apostolisen seurannon. Mutta siinä oli nämä molemmat elementit. Mä oon vieläkin sellainen, että mä melko nopeasti saatan niin kuin vaihtaa niin kuin tämmöisen lepposan olon vähän vähemmän lepposa. Ja se luonteen piirre oli kyllä nuoresta pitäen ja silloin se kuohahti kyllä ihan kunnolla.
Siis tarkoitat sitä, että silloin kun luterilainen kirkko ryhtyi vihkimään naispappeja, niin se sinun mielestä meni niin kuin jonkun rajan yli? Joo, mä oon sitä mieltä. Kuuliainen adjektiiviin liitetään monta kertaa tämmöisiä liitännäisiä, että kuuliainen on tottelevainen, alamainen, nöyrä, sävyisä, kiltti. Katsoo sinua julkisuudessa, niin ei se ihan kuulosta Timo Soinilta, vai kuinka? No ei joka päivä tai ainakaan joka hetki. Että kyllä niin kuin itsestään on tietysti vaikea puhua, vaikka itteensä joutuu sietämään joka päivä ja siinä on paikotellen kestämistä. Mutta ajatushan olla kuulijainen jollekin niin kuin isolle asialle ja sitten näissä pienemmissä, niin sallin sen horjumisen itselleni ja jopa joskus tietoisesti, niin kuin me ihmiset kaikki, niin vähän niin kuin oikaistaan joskus. Ja sehän ei ole oikein. Sitten tulee huono omatunto ja se taas on ihan oikein, koska silloin siitä ehkä pääsee eteenpäin. Mutta kuuliaisuuteen liittyy olennaisesti toi, mitä sanoit, mille on kuuliainen ja kelle on kuuliainen. Ja yhteiskunnassa se on niin kuin helpompi käsitellä, koska ei meistä kukaan tiedä, mikä on oikea poliittinen kanta tai paljonko sen veroasteen pitäisi olla tai kumpi on parempi, kotihoito vai päivähoito. Ne on mielipidekysymyksiä, mutta silloin kun puhutaan evankeliumista, niin se ei ole mielipidekysymys, vaan minun mielestäni se on kysymys siitä, että millaisena se evankeliumi annettiin, niin sellaisena se pitää viedä eteenpäin. Ja kuuliaisuus on minun mielestäni siinä kohtaa kirkon kuuliaisuutta kirkon päälle eli Kristukselle. Ja silloin ei voi taipua maailman ajan mukaan. Palataan hetken päästä tähän kirkon kuuliaisuuteen, mutta ajattelen vielä niin kuin ihan tätä sinun elämääsi ja poliittista uraasi, niin sinne alkuun Veikko Vennamon. Ja oot noissa kirjoissa sanonut, että sinä pelkäsit Veikko Vennamoa. Niin onko kuuliaisuus ja semmoinen tottelevaisuus, että pelkää, niin sama asia vai miten ne on, onko eri asioita? Rakkaudessa ei ole pelkoa. Ei saisi olla. Mutta Vennamo oli hyvin vaativa esimies. Hyvin vaativa esimies. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että puhelin soi 7:30 aamulla. Miksi se soi silloin? No et voinut selittää, että enää et ole nukkumassa, mutta et ollut vielä lähtenyt töihin, siis olit kotona. Ja silloin sieltä tuli ohjeet, Vennamo hei. Ja sitten tuli mitä piti tehdä ja sitten piti mennä siihen kellonaikaan, missä hän sanoi ja se piti olla tehtynä ja ymmärtää, miten se piti olla tehtynä. Esimerkiksi hän saattoi sanoa, katso Uusi Suomi, ryhmähuone kello 10. Piti tietää, millainen juttu Uudessa Suomessa, mikä siinä on pielessä ja mikä on puolueen kanta ja korjaus siihen. Sitten jos meni väärin, niin tuli nenää. Se joskus pelotti. Sitten sanot myöskin näissä kirjoissa, että sä oot kuitenkin niin kuin Vennamo on yksi ainoita ihmisiä, joita olet pelännyt. Että se, tai taidat sanoa sillä lailla, että sen jälkeen kun ei pelkää Veikko Vennamoa, niin ei pelkää enää ketään. Joo, niin siinä vähän kävi kyllä. Että en mä enää kyllä ihmistä pelkää noin niin kuin abstraktilla tasolla. Tietysti jos sanotaan, että nyt talutettaisiin saunantaa, niin varmaan mä pelkäisin sitä tilannetta. Mutta en mä ketään ihmistä niin kuin ihmisenä sillä lailla pelkää, että nyt tuo on tuollainen, että sen eteen pitää mennä. Ja Veikkoakin lakkasin ajanoloon pelkäämästä, mutta kyllä siinä taisi mennä enemmänkin kuin 7 vuotta raakkelin tähden. Että ei se ihan onnistunut siinä vaan, että nyt mä en sua pelkää. Mm.
No sitten toinen, johon kiinnittää huomiota, niin on se, että sanot itsekin ihmetelleen sitä, että miten Timo Soini on voinut olla jo 70-luvulla Iivisniemessä tietyistä asioista tiettyä mieltä. Ja hän on tätä mieltä edelleen tänään. Eikö siitä tulee sellainen ajatus, että Timo Soini ei ole oppinut elämässä yhtään mitään? Se on ihan mahdollista. Se on täysin mahdollista, jopa todennäköistä joissakin asioissa, että ei ehkä kaikissa sitten ole, että noihin asioihin, mitä mä viittaan, niin se on lähinnä niin kuin puoluekanta on ollut sama ja sitten tämä elämän pyhyys, siis elämän säilyttäminen, elämän pyhänä pitäminen, niin se mulle tuli 14-vuotiaana, kun rinnakkaisluokalla tyttö tuli raskaaksi ja hän päätti pitää lapsen. Ja silloin mä muistan, kun se oli semmoista kuiskuttelua, että meneeköhän se elämä pilalle ja mitä se nyt on ja kenen kanssa se on ollut ja kuka on isä. Ja mun mielestä se oli hienoa, hän piti lapsen ja säästi elämän ja siitä lähtien mä oon sitä mieltä ollut, että elämä on suuri lahja. Meitä yhdistää ainakin yksi asia, meidän jokaisen äiti säästi meidän elämän ja mun mielestä se on hieno ajatus. Se on tietysti, niin on mulla sitten yksi semmoinen vähemmänkin hengellinen piirre, niin se oli yksi Milvo oli jalkapallojoukkue, niin sekin pelasi 76 Suomen televisiossa ja mä kannan vieläkin sitä kaulahuivia, että kyllä mä oon aika erikoinen tässä suhteessa, että jotain tapahtui 14-vuotiaana ja no tosin SMP tuli 16-vuotiaana, mutta aika sinne tuli kaikki. Ainakin toi niin kuin aborttia vastustava tai niin kuin elämän pyhyyttä korostava näkökanta, niin se on myöskin semmoinen, jossa varmaan niin kuin kuljet toisenlaista kuuliaisuuden latua kuin useimmat poliitikot tässä maassa tai useimmat julkisuuden henkilöt. Ja veikkaisin, että aika moni meistä kirkossakin on eri mieltä. Varmasti onkin, mutta mun mielestä ei ole mitään muuta mahdollisuutta, että jos me niin kun ajatellaan, että me emme päätä elämän syntymisestä, emmekä me saisi päättää sen päättämisestä. Samalla perustalla mä vastustan kuolemanrangaistusta, vaikka joskus tunnekuohussa ajattelee, kun on moninkertainen murhamies, että sehän pitäisi leukakeinuun vetää sen takia, että mitä se tekee tai on tehnyt. Mm-hmm. Mutta mä katson, että ihminen ei voi olla elämän ja kuoleman herra. Mä en oikeastaan voi enkä halua toimia ja olla muuta mieltä, mutta se tietysti, että yhteiskunnassa tämän asian ottaminen niin kuin puoluepoliittiseen käsittelyyn, niin sitä mä en kannata, koska niin sitä ei pidä tehdä. Se pitää käsitellä ihmisen sydämessä. Ja ihmiset, joille on tehty abortti, he on ihan samanlaisia ihmisiä kuin muutkin. Ja kaikki synnit saa anteeksi, kun pyytää. Mutta se ei ole mun kantani, että ihmiselämä on pyhä. Se pitää olla kirkon kanta. Se on Kristuksen kanta, evankeliumin kanta. Ei siinä kysytä, mitä mieltä minä olen. Kysytään sitä, mitä mieltä on, niin mikä on oikein. Ja sitten taas se, että ketään ihmistä mä en tuomitse, ei minusta ole sellaisen, eikä pidä olla, eikä kenestäkään muustakaan. Mutta mä en millään muulla tavalla tätä asiaa ole koskaan ajatellut. Ja sitten kun mä tein päätöksen mennä politiikkaan, niin mä jouduin päättämään, että muutanko mä tässä kantissa ajatusmaailmaani, eli taivunko, niin totesin, että en itse asiassa, se palaute, mitä tästä tulee, on hyvin rohkaisevaa. Tulee monenlaista palautetta. Aina kun tämä asia on esillä, niin sieltä tulee niin kuin kiitosta ja sitten tulee tätä näin, että vedetään niin kuin ympäri korvia. Ja
ja milloin syyllistää ketäkin ja mitäkin. Ja. Mut en mä voi mitään muuta mieltä olla ja sitten toistaa, että en mä halua olla muuta mieltä. Mä haluan olla. Mä koen, että jos mä oon niin kuin kristitty, niin mikä on mun selityspuolustus, jos sanoo, että minkä te teette yhdestä näistä vähimmistä tai pienimmistä, sen te teette minulle, niin ei voi. Aika kaunis lause, jonka sä oot kirjoittanut ja sanonutkin monta kertaa, että jos itsensä pettää, kuka jää jäljelle? Niin, rumihis jää, mutta henki on lähtenyt. Et se on vaikeeta, niin kun, ja etenkin julkisessa elämässä. Se on vaikeeta, koska siihen hyvin äkkiä sit liitetään, että on jotain taktikointia ja ulkokultaisuutta ja jotain muuta. Mutta jotenkin siinä sitten ajanoloon on tullut ajatus, että mitä sitten kirjoittavat, mitä kirjoittavat tai ajattelevat, mitä ajattelevat. Niin sekin pelko on tavallaan häipynyt. Sitten toisaalta olet todennut, että samalla kun olet tämmöinen oman tien kulkija voimakkaasti, niin että yksin oikeassa. Jos olla yksin oikeassa on sama kuin olla väärässä. Oikeassa pitää olla oikeaan aikaan, ei saa olla liian paljon edellä aikaansa. Miten Timo Soini tänään, kun Jyrki Katainen lähtee ja näin edespäin, on aikaansa edellä? Joo, nyt pistit pahan, vaikean kysymyksen. Niin Jyrki lähti, minä jäin, mutta lähtiköhän eteen vai taaksepäin, niin kai se tämä on se kysymys. Aikaansa edellä tavallaan, jos mä ajattelen politiikkaa, niin se on nähdä se välttämätön muutos, koska elämä on jatkuvassa muutoksessa ja tavallaan yrittää hallita ja ohjata sitä. Nyt kun Ukraina on räjähtämäisillään ja monet talouden mittarit näyttää alaspäin, niin mä toivoisin, että se ajalla edelläolo olisi se, että uskalletaan rohkeasti tehdä ratkaisuja ja myös virheitä. Uskalletaan tehdä jotain niin, ettei pelätä virhettä. Koska se, että pelkää virheitä, niin se supistaa. Silloin ei yritä. Ja sitä me tarvittaisiin mun mielestä Suomessa. Mä muistan hirveän hyvin, kun mä tein virheen tuolla Englannin tunnilla. Piti kirjoittaa taululle englanninkielinen sana enough tarpeeksi. Ja se kirjoitetaan enough. Ja mä menin ja kirjoitin enaf. Ja kaikki nauro. Joo, kaikki nauro. No niin, kiitos. No niin. Tämä oli se, että tämä on tavallaan se, että ei pelkää virhettä, koska niitä tulee. Niitä tulee tänään, niitä tulee huomenna. Se on se. Sä oot sanonut myöskin, että siis kompromissit on keskinkertaisuuksia varten. Ja jos opetuslapset olisivat uskoneet konsensukseen, niin siinä olisi evankeliumi jäänyt levittämättä. Niin, niin olisi. Eli tämä on itse asiassa mukaelma Margaret Thatcheriltä, joka oli nainen hänkin ja voimakas tahtoinen ja opetti tavallaan juuri sitä, että silloin kun evankeliumi syntyi, niin se syntyi maailmaan, jossa ihmiset ei ollut tasa-arvoisia, ei ollut sosiaalista eikä minkäänlaista oikeudenmukaisuutta. Ja jos opetuslapset olisi sopeutunut siihen, niin se olisi jäänyt sinne se evankeliumi, mutta he ei sopeutunut siihen. He meni esille sopimattomalla ja sopivalla ajalla.
ja julistivat sitä, mikä oli julistettavaksi annettu, eikä se, mitä teki mieli itse julistaa. Ja vastustus oli kova ja moni heistä koki herransa kohtalon. Muun muassa Pietari ristiinnaulittiin pää alaspäin Roomassa. Että sellainen on opetuslapsien kohtalo ollut silloin, niin joskus vähän tulee mieleen, että eiköhän me nykyisin päästä aika helpolla. Jos joku meille vähän nauraa, hyrskähtää, niin se on aika pieni hinta siitä, mitä edellä menevät on saanut kestää. Otetaan tähän väliin toinen musiikkiosuus. Siinä on kolme laulua. Ensimmäinen on Deep River Necrospiritual, sitten Päivä vain ja hetki kerrallansa. Ja sitten viimeisen laulun nimi on Irish Blessing, irlantilainen siunaus. Bye.
tuulta vastaan, olkoon tuuli aina myötäinen. Päivä poskillesi paistakoon, sade pelloillesi virratkoon. Ja kunnes kohdataan, elämäsi jääköön käsiin.